Ota tänne se. Hyvä. Oppu. Oppu. Väärä suunta. Oppu. Hyvä. Oppu. Hyvä. Kieppi. Kieppi. Hyvä. Maa. Maa. Hai. Hienoa. Väy. Väy. Hyvä. Väy. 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 Hyvä. Riittää. Istu. Hai. Piti kuvata random pallo heittele, mutta mä teetäänkin sulla temppuja. Tässä vähän kirkastaa tätä jollain. Onko se hieno on? Se on lumipallo sisällä. Passaa. Kato nyt, on lumipallo sisällä. Passaa. Oota. Vaihdetaan kättä. Sitten vois... Tuossa on Tiinka. Niin, Tiinka, joka on hihnas, koska se ei anna kiinni. Niin, Tiinka istuu. Hyvä. Tiinka, oppu. Hyvä. Oppu. Ota. Ottaako Tiinka namia? Ottaako Tiinka namia? Ottaako? Hyvä. Tiinka istuu. Anna tassu. Hyvä. Hienoa. Osaako Tiinka antaa tassua, niin? Osaako Tiinka mennä maahan? Maahan. Maa. Maahan. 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 Tiinka maahan. Maahan. Olisiko susta raalito, kun koira tulisiko niin? Ei se kyllä oikein Tiinka ollut riittävä maahanmeno, että mä sulle mitään antaisin siitä hyvästä. Sä osaat mennä kunnollakin, mutta täällä on kai niin ruma ilma, et sä mene kylmään lumeen maata. Sitten taas YouTube välittää, että pappas kuvanvakausta käyttöön. Jos me lopetetaan tähän, Alva. Niin se keksi omaa kivaa. Pitääkö se tappaa? Peruuta. Seisoo. Seisoo. Peruuta. Peruuta. Eikö saanut koppia? Eikö saanut koppia? Peruuta. Peruuta. Hyvä. Ota koppi. Mä oon huono heittäjä. Oon huono heittäjä. Peruuta. Vähän kauemmas koira. Kiitos. Peruuta. Noi. Tuliko sieltä vielä murinakin? Oi! Nyt se sai kopin. Hieno. Se sai kopin.